Böö. Tänään on sitten se päivä, kun pitäisi lähteä tuolla Pökötillä ajelemaan kohti Määränpäätä, joka on noin 150 kilometrin päässä. Mutta sitä ennen meidän täytyy vähän fiksata sitä, koska mä en ihan uskalla lähteä tuolla sinne reissuun, koska nyt tuossa on tommonen, ehkä niinku pahin juttu, tässä on nyt tää pakoputki, joka on tällaisella gettokorjauksella fiksattu, eli tää on vaan vedetty narulla tuolta takaluukun lukosta kiinni ja se on vaan siellä sitten ihan, että jos tän narun ottaa pois, niin sitten se putoo tonne maahan. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta se näyttäisi sille, että mä saisin ehkä sen hitsattua takaisin, niin täytyy sitten vaan vähän nostaa autoa ja ryömiä tonne alle. Ei kyllä yhtään huvittaisi ryömiä tuollaisen Pökötin alle, mutta ei kai siinä nyt muukaan auta. Se on kuitenkin pienempi paha kuin sitten toinen vaihtoehto olisi sitten siivota tää talli tyhjäksi, että saisi sen tonne nosturille, mutta ei sekään oikein innostaisi. Ja hei, jos sä oot hankkimassa käytettyä autoa, polttista tai sähkistä, niin kannattaa ensin käydä kyllä katsoa ne auton tiedot tällä Car Verticalilla, ettei sieltä sitten löydy mitään yllättävyyksiä. Tässä on nyt yksi esimerkki 207 pösöstä, joka muuten näyttäisi olevan niin kuin ihan vihreätä. Matkamittari näyttäisi olevan ihan ok, mutta sitten täällä vahingot kohdassa, niin täällä onkin ollut sitten pientä damakea tällä autolla näköjään Espanjassa. Joku pienempi kolari sillä nyt on sitten ollut, että ehkä pienellä varauksella sitten tota. Ja saat siis 20% alennusta, kun käytät koodia BOO 3 O:lla, BOOO, tai sitten tuossa kuvauskentässä olevaa linkkiä, niin niillä saat sitten Car Verticalilta ton 20% alennusta. Kannattaa tarkistaa ennen kuin katua. Tämä on muuten hauska, kun ei tarvitse varoa, että osuisi akkuun toi nostokohta. Voi vähän niin kuin mistä vaan nostaa. Oi. Sehän on kyllä varmaan ihan poikki se pakoputki tuolta, että ei tää nyt hirveästi ole väliä täällä takavaimelta. Laitetaan näön vuoksi. Jos ottais ton renkaan pois, niin sitten se olisi nätti vetästä. No niin, sieltähän se näkyy hyvin. Ja ihan puhki toi pakoputki tuolta. Tuolta se on ihan puhki, mutta sitä me ei aleta korjaa. Pannaan se nyt näön vuoksi tosta kiinni. Katsotaan miten se lähtee vai lähteekö mitenkään. No nyt toimisiko se tosta? Ei. No niin, hyvähän siitä ei tullut, mutta jospa se nyt tän reissun kestäisi. Paitsi että se silti roikkuu. Se ei nyt ollut tosta kiinni. On siitä kiinni, kun tuo koko putki on niin mätä, että se ei jaksa pitää sitä. Eli palaamme gettokorjauksiin. No niin, nyt korjaussuunnitelma on seuraavanlainen. Poraamme tuonne lattiaan, tonne johonkin reijän. Sitten porataan tähän pakoputkeen reikään ja vedetään kierretanko siitä läpi. Ja sillä saa sitten sen pakoputken pysyä. Jees. Ja sitten meillä on kierretanko.
meni ihan vinoon. Ei se mitään, jos se siihen kuitenkin taipus. Ei se kyllä taivu noin paljon. Muuta kuin taivuttamaan. Ei nyt ihan satu. Ja nyt meni liikaa. Noin. Sitten vaan lyhennellä. No niin, eiköhän se ole sitten siinä. Ai että kun tuli hyvä. Vähän vielä kierrettä lyttyy, ettei mutterit karkaa. Sitten voidaan ottaa tää kukkanaru pois. No ei tää, kyllähän tässä nyt on pintaa ihan hyvin. Pitäisi laittaa melkein eteen, kun on niin hyvä rengas. Kattokaas nyt, tosi hyvä pinta tässä. Mitä mä katoin, onko se 3 sit niin huono? Tää 1 vaan on hyvä. Noin. Nyt sitten kun lähdetään tällaiselle pitkälle ja vaaralliselle ja jännittävälle seikkailumatkalle, niin ehkä on hyvä tarkistaa öljyt ja nesteet ennen kuin lähdetään sinne seikkailuun. Ihan on ylärajalle asti öljyä, että ei tarvitse lisätä. Tässä jarrunestettä. Sekin on ihan täynnä. Ja syylärineste, se näyttää vähän. Se näyttää aika kuivalle. Sinne voitaisiin kyllä laittaa. No niin, syylärineste on täytetty. Vähän väärän väristä, mutta kuitenkin. Ja vähän on koetettu ruikkia tonne VD40, jos se auttaisi mitään. En tiedä auttaako. Muuten tää on kyllä yllättävän siistis kunnossa. Ei näy mitään pahempia öljyvuotoja eikä mitään kötöstyksiä. Niin eiköhän tää suunnilleen nyt siinä kunnossa, kun se vaan voi olla. Ja loukku kiinni. Mutta ennen kuin me uskalletaan lähteä tällä unelmien pösöllä kohti sitä suurta ja tuntematonta, niin mun mielestä on ehkä hyvä katsoa nyt, että onko tällä autolla kaikki kunnossa. Ja yksi semmonen, millä voi tarkistaa tämän auton hyvinvoinnin tai onko se jotain vikakoodeja, niin on tämmönen Carly. Ja Carly nyt ystävällisesti myös sponsoroi tätä videoa, jotta saadaan tehtyä tämmönen vähän kalliimman budjetin video. Niin Carly on mukana tässä videossa. Ja nyt meidän täytyy ekana siis löytää OPD-portti, johon tää siis tökätään. Ja sitten sen jälkeen täältä löytyy Carly-appi, joka sitten kertoo meille, että mikä on auton kunto. Se OPD-portti on ton näköinen suunnilleen ja se yleensä löytyy täältä kuskin jalkatilasta. Täällä ei nyt missään sitä tunnu. Katsotaan tuolla kameralla. Tietysti jos on tosi vanha auto, niin sitä ei sitten ole, mutta tässä pitäisi olla ja mä katsoin tuosta YouTubesta, löysin vinkin, että se voisi olla tämän paneelin takana. Noniin. Sehän lähtikin kivasti. Ja siinähän se on oikein hienosti näkyvillä. Se heti syttyy valot, pannaan vaan irrot päälle. No niin, nyt se alkoi skannailemaan Bluetoothin kautta tätä autoa ja sieltä se löytyi. Eli tosta sitten otetaan Diagnostics, Check Needed, Check for Issues. No niin, Show Results 2 issuetä. Engine Management ECU 2 ongelma. Smart Mechanic Available. Okei, no toi on joku tommonen apuri. Minor Issues ja Moderate, eli tää nyt ei ole kriittinen. Engine Speed, eli moottorin pyörimisnopeus anturi. Absence of communication with offset instrument panel or odometer warning light unit. Eli se ei nyt saa ehkä yhteyttä tuohon mittaristoon. Tosta voi sitten myöskin kysyä Smart Mechanic. Katsotaan mitä siitä sanotaan. Se sanoo tällaisia, toi on siis se vikakoodi Engine Speed. Tällaisia voi olla ne mahdolliset oireet, ei lähde käyntiin tai sitten tyhjä käynti vähän seilaa. Ja siinä on muutama muukin tommonen oire. Crankshaft sensor malfunction. Kampiakselin pyörimisnopeus anturi on nyt sitten mahdollisesti vähän viallinen. Eihän tässä ole ollut siis mitään ongelmia ton käynnistyksen kanssa, että kokeillaan hyvin lähtee. Eli ei nyt sitten olla kovin huolissamme tosta viasta. Oliko täällä sitten vielä muita? No joo, ei siis mitään pahempaa. Sitten mitäs täällä oli vielä muuta? Tuosta voi vielä clear issues. Voi niinku tyhjätä sen vikakoodit, katsotaan onnistuuko se.
Tietysti se vika pitäisi ensin korjata ennen kuin voi sille lopullisesti pyyhkiä pois niitä vikakoodeja. Mutta semmonen on toi Carly, se on ihan kätevä tällaisten vanhempien autojen kanssa, niin sieltä sitten saa vähän diagnostiikkatietoja. Käykää katsomassa Carlyn alennuskoodi, pistetään se tähän näin, niin sillä saatte alennusta. Tää ei montaa kymppiä maksa tää palikka, että tämmönen on ihan kätevä olla ja tää käy sitten moneen autoon. Ja kiitos Carlylle videon sponsoroinnista. Ja sitten vielä viimeinen silaus ennen matkalle lähtöä, niin täytyy tietysti laittaa autoon Bö-logot, mutta tietystä syistä niin nyt ei nyt tällä kertaa voi käyttää noita magneettitarroja, niin täytyy maalata sitten nämä Bö-logot tähän lopuksi, mutta nyt just maali. No niin, toiselle puolelle kanssa. Ovessa on jo, konepellistä löytyy. Kyllä tuli hieno, ai että. Ihan ralliauton näkö. Pitäisikö tuonne kattoon vielä laittaa yksi? Kyllä se melkein sitä vaatisi. Täytyy sanoa, että kyllä siinä nyt silmä lepää. Heti tuli paljon kisasemman näköinen. Mutta kuitenkin tällainen tyylikäs musta hopea teema, ettei sotketa liikaa värejä. En tiedä mitä pitäisi ottaa mukaan, varmaan nippusiteitä ja jesaria jos jotain hajoaa, mutta on kyllä aika vahva luotto tähän sen ensimmäisen ajelun perusteella. Kyllä mä luulen, että tää ihan hyvin kestää. Bensaakin on tankissa, niin voi olla, että ei tarvitse edes tankata. No niin, nyt on jännittävä, miten nyt sanos. Tää voi olla tämän auton viimeinen matka oikeastaan. Tämä viimeinen matka tällä autolla nyt lähtee tästä sitten ja olisi siis 150 kilometriä. Nyt ollaan tässä messukeskuksessa ja tästä nyt sitten ajetaan Heinolaan. Siellä sitten auton tarina jatkuu, mutta sitä ennen kyllä pikkusen jännittää, miten tässä käy tässä reissussa. Nimittäin kampiakselin asentotunnistin vähän herjailee. Se ei aina kierrä kuin johonkin 4000 kierrokseen. No ei se haittaa, vaikka ei kiertäskään sen enempää, mutta jos se alkaa krenaamaan sitten, niin siitä voi tulla ongelmia. Ja sitten toinen juttu, niin toi bensatankki näyttää koko ajan puolta ja mä oon ajanut aika paljon. Siis voi olla, että tää kuluttaa tosi vähän ja nämä bensa-autothan niin kun on sellaisia, että näillä voi ajaa aina 1000 kilometriä tankkausväliltään, niin voi olla, että tää kuluttaa tosi vähän. Mutta mitä sitten, jos toi bensamittari onkin rikki? Se voi loppua siis toi gasolino koska tahansa, kun ei ole mitään käsitystä, että toimiiko se, vai onko se vaan jämähtänyt suunnilleen tuohon puoliväliin. Mutta mulla ei ole edes mitään työkaluja mukana, mulla on kamerat mukana, mulla ei ole edes nippusiteitä. Vähän sillä nyt lähdin soitellen sotaa, mutta mä oon nyt pari lenkkiä ajanut tällaisia 20 kilsan lenkkejä ja hyvin on toiminut. Jarrut toimii, kytkin toimii, vaihteisto toimii ja moottori toimii, paitsi että toi vinkuminen kuuluu vähän niin kuin remmiahdin koko ajan. Vähän tulee sellaiset Mini Cooper S-ajat mieleen, kun oli vielä oikeasti remmiahdin, niin samanlainen vinkuminen kuuluu nyt tuolta. Ja tietysti toi pakoputki, kun on nyt puoliksi poikki tuolta ennen viimeistä vaimentajaa, niin siitähän tulee sitten omat pörinät. Mutta se nyt ei tietenkään mitään matkaa uhkaavaa vikaa ole, mutta ei koskaan tiedä mitä sitten uutta vikaa löytyy. Mutta kyllä tää niinku tavallaan tää auto on, tää kyseinen Peugeot, niin tämähän on tosi yksinkertainen laitos. Sikäli niinku ei ole kovin paljon pelkoa, että tässä olisi sellaisia yllättäviä vikoja. Että luotto on kova, mutta eihän voi koskaan olla 100 varma, että mitä tässä tapahtuu. Ja itse asiassa nyt mä oon saanut tämän radionkin toimimaan, että ajattelin, että pitääkö tässä pysähtyä ostaa CD-levy, mutta mistä nyt saisi ostettua edes CD-levyä nykyaikana, varsinkaan maantien varresta. Ehkä jostain levykaupasta voisi löytää. Mutta. Ja onhan meillä tämä Carly kuitenkin mukana, niin voidaan sitten tarkkailla moottorin tilaa. Tuo kierroslukujuttu täytyy kyllä ehkä tässä matkan aikana vielä katsoa, että näyttääkö tuo kierroslukumittari sitten oikein. Ja millainen tämä on sitten ajaa tuo motori, vai uskaltaako tämä motorilla ajaa. Mutta nyt aloitetaan kuitenkin moottoritiellä. Lähdetään suoraan tuosta Lahden motorille ja katsotaan, että
miltä se alkaa kuulostaa ja tuntuu se meno sitten. Ja lämpöä tuntuu myöskin riittävän, että kyllähän näissä räjähdysmoottoreissa niin sitä hukkalämpöä, niin sitä kyllä piisaa. Et ei tarvitse palella ainakaan yhtään. Mutta toisaalta niin tää on kyllä sellainen biohazardi tää koko auto, kun täällä on tätä hometta joka paikassa, niin ei silleen niin kuin ehkä haluaisi pitää kauhean lämpimänä tätä, ettei ne homeet nyt sitten innostu lisää tästä lämpimästä olosuhteesta. Tässä nyt varmaan 1,5 tuntia menee ainakin parhaimmillaankin tässä, tai lyhimmilläänkin tässä reissussa, niin saa nähdä, onko mulla sitten huomenna joku homeyskä. Ja kiva, kun ei tarvi haistella tuossa edellä menevän pakokaasuja, mutta valitettavasti joutuu haistelemaan omia pakokaasuja, kun tänne vähän pyörteilisi tota. Olisi pitänyt ehkä teipata se reikä, minkä mä porasin, että se ei olisi ollut yhtään, ettei sinne olisi jäänyt mitään reikiä tai aukkoja. No niin, nythän se toimii yli 4000 kierroksiakin taas toi. Hei hei! Kehä 3 melkein saavutettu jo ja Peugeot kehrää kuin kissa. No ehkä vähän murisee toi pakoputket. Alkaa jo pikkusen ärsyttää toi pakoputken pärinä tuolla, mutta muuten tuntuu tosi hyvälle. Kyllä tää on uskomattoman mukava kyyti tässä edelleen. On niinku, ohjaus on tosi hyvä, mutta nyt mä tiedän miksi se ohjaus palauttaa niin räväkästi. Mä luulen, että se on noin slicksit etukumit, niin se tekee tästä ohjauksesta aika urheilullisen tuntuisen kyllä, että jos olisi tuoreimmat kumit, että olisi vähän paksumpi se kulutuspinta, mitä nyt ei oikeastaan ollenkaan, niin sekin antaisi vähän periksi verrattuna nyt sitten, kun se renkaan runko joutuu antaa periksi. Se on sitten vähän eri tuntunen. Varmasti muuttuisi tosi paljon paremmaksi tämä ajotuntuma, kun olisi uudet renkaat. Siellä menee, jää Ikea taakse ja nyt me ohitetaan tommonen vähän uudempi Nissani. Ja lämmöt pysyy hyvin 8.5. Siinä on näköjään termostaatin, no niin, 80 siitä varmaan. Ja itse asiassa nyt tuo ääni on vähän miellyttävämpi tässä 115 nopeudessa. Ehkä pieni vapina on tullut tuohon rattiin, mutta en yhtään ihmettele, ei varmaan muutamaan vuoteen noita renkaita tasapainotettu. On mun sit vararenkaita mukana, mutta ei ole kyllä mitään renkaanvaihtovehkeitä, jos jotain sattuisi. Meillä on kuitenkin Peugeot Assistance. Toi on sitkeästi palannut toi ABS-merkkivalo. Se aina käynnistäessä se on hetken aikaa pois päältä ja sitten se piippauksen ja varoituksen kanssa. En mä tiedä toimiiko ne ABS, mutta ei nyt on niin väliksi vaikkei toimisi. Ehkä tässä kohti on hyvä vähän jutella sitten, että minkä takia mä oon tän auton hankkinut. Ja mä oon tossa muutamalle kaverille on jo ylpeänä esitellyt tätä autoa. Tämmönen tuli nyt hankittua, niin kaikki on kysynyt ekana, miksi? Kerro, miksi sä olet hankkinut? Kukaan ei usko, että mä hankkisin tällaisen vanhan polttisauton ilman jotain syytä. Ja no todellakin, en todellakaan hankkisi tällaista autoa ilman hyvää syytä. Ja mun mielestä mulla on ihan hyvä syy tähän hankkimiseen. Ja mä en tiedä, haluaisinko mä vieläkään paljastaa sitä, mutta kai mun pikkuhiljaa täytyy antaa vähän ainakin siimaa. Alkaako joku kisaamaan mukaan? Pakettiauto alkoi kiihdyttämään. Multa irtoaa kohta ratti kyllä, jos me joudun vielä kauhean paljon kovempaa ajamaan. Niin oikeastaan tää liittyy todella läheisesti sähköautoihin tietysti tää polttomoottoriauton hankintakin. Siinä on oikeastaan 2 syytä, miksi mä hankin tän auton. 2 syytä. Miksi mä sanon 2 syytä? Siihen on 1 syy. No en mä tiedä, on tähän nyt varmaan useampikin syy. No ensinnäkin niin olihan tää nyt tosi hauska juttu. Mun mielestä hankkia tällainen alle tonnin paska, joka saa 400 €, joka hädintuskin pysyy kasassa ja joutuu vähän tekemään tuollaisia MacGyver-kettokorjauksia, että ne saa auto pysyä kasassa. Ja pientä seikkailun makua tässä on, että kyllähän tää niinku tällaiselle peruselämään niin tuo pientä jännitystä, että ehkä siinä on 1 hyvä syy.
Ja toivottavasti tekin olette jännittänyt vähän mukana, koska kyllä tää mulle ainakin ihan... Jos ei muuta, niin mä jännitän, että saanko mä joku homekeuhkon tästä autosta. On kyllä aika iljettävä suoraan sanoen. Mä oon varmaan monta kertaa aikaisemminkin sanonut, että kun joku hankkii uuden sähköauton, niin sitten sieltä tavallaan sieltä autokannan loppupäästä, sieltä niitä vanhoja huonokuntoisia autoja, niin sitten yksi poistuu sieltä, koska jos ajatellaan, että noin keskimäärin ihmisiä on yhtä paljon, tai autoja tarvitaan sitten myöskin yhtä paljon kuin ihmisiä. Nyt kun mä hankin sen mun uuden ID-bussin, niin sehän tarkoittaa sitä, että nyt sitten sieltä autokannan vanhimmasta ja huonoimmasta päästä sitten yksi auto poistuu. Ja näinhän se niin kuin periaatteessa tapahtuukin, mutta nyt mä aion teille näyttää ihan konkreettisesti, kuinka se poistuminen tapahtuu. Ja aion pitää huolen siitä, että nyt yksi polttomoottoriauto poistuu Suomen autokannasta, eikä palaa enää ikinä takaisin. En myy tätä autoa kellekään. Vaikka tässä varmaan jollekin olisi vielä hyvä joku metsäpelto, mikä lie auto, mutta tämä auto ei tule palaamaan tämän reissun jälkeen enää tien päälle ikinä. Että ehkä tämä mun isompi missio tässä mun kanavallakin on se, että mä koitan tietysti kannustaa ihmisiä hankkimaan sähköautoja, että päästäisiin eroon polttomoottoriautoista. Niin tää on nyt konkreettisesti yksi tapa poistaa näitä polttomoottoriautoja. Yksi auto kerrallaan, ja nyt tää on se ensimmäinen, mikä mä sitten poistan tieliikenteestä ja pois tältä maapallolta saastuttamasta pakokaasua sen edempää. Totta kai sähköautoissakin on omat haasteensa, mutta kuitenkin nyt ollaan tupruteltu ihan tarpeeksi näitä pakokaasuja, niin nyt se puoli ainakin sitten riittää. Tietysti on akkumineraalien kaivamisessa omat ongelmansa, joihin olen kyllä nyt tässä perehtynytkin aika hyvin, koska on osunut omaan nilkkaan aika vahvasti sen kaivoshankkeen osalta siellä Heinolassa. Eli nyt jos joku tietää Heinolan, niin siellähän on tällainen yritys kuin Kuusakoski, joka kierrättää metalleja ja autoja. Ja nyt tämän auton matka tulee sitten päättymään sinne Kuusakoski Oyn pihaan. Ja siellä sitten katsotaan, että mitä tälle autolle tapahtuu, kun sinne se elämänkaari on nyt sitten tullut päätökseen ja se viimeinen matka sinne Kuusakosken pihalle on tapahtuu, niin mitä sen jälkeen sitten tälle raadolle sitten tapahtuu. Mua ainakin kiinnostaa tosi paljon, että miten se kierrätys sitten tapahtuu. Mitä mä nyt vähän tuossa on soitellut sinne Kuusakosken suuntaan, niin se ei olekaan vaan, niin varmaan toi home menee nyt mun kurkkuun jo. Kun mä oon siis kuvitellut, että se on auto vaan niin kuin otetaan ehkä sieltä vähän bensat ja sitten toi lyijyakku pois ja lasketaan öljyt ulos ja nyt sen jälkeen tää auto vaan pannaan sellaiseen hillittömään puristimeen ja sen jälkeen paalataan sellaiseksi matkalaukun kokoiseksi metallimöntiksi ja viedään sulattamoon. Mutta ei se olekaan ihan niin yksinkertaista, niin me päästään nyt sitten seuraavalla videolla näkemään, että miten se prosessi sitten oikein hoituu ja mitä kaikkea siellä tapahtuu. Se kuulosti ainakin sille, että se onkin aika hieno laitos, se kierrätyslaitos. Se ei ole ihan sellaista niin on se varmasti rouheta meininkiä, mutta ihan niin yksinkertaista kuin olisi voinut kuvitella. Mutta palataan siihen sitten ensi videolla ja nyt sitten vielä jännitetään, miten tässä käy. Ja pakettiautolla vissiin alkoi haisee niin pahalle nämä mun päästöt, että se halusi mennä edelle. Mut hyvin on päästy, ei olla vielä Mäntsälässä, mutta ratin vapina on kyllä vähän lisääntynyt. Että voi olla, että tietysti auttaisi, jos vähän hidastaisi vauhtia, mutta toisaalta mä en halua olla tässä homeisessa polttiksessa yhtään sen pidempään, kun on pakko ja vaatteet menee kyllä pesuun välittömästi tämän jälkeen. Home ja pakokaasu, niin ne ei ole hyvä yhdistelmä. Voin kertoa, että on sellainen tosi iljettävä kärrytää. Tämä on yllättävän hiljainen tässä 120 vauhdissa. Joku pakoputken resonanssitaajuus ei osu nyt ihan kohdalle, niin
Tää on aika miellyttävä hiljasta. Nyt otetaan pieni ylimääräinen pitstoppi tässä. Ja nyt Orimattilan Nesteen. Perhana, eihän mä nyt tonne laturille aja, kun mä pitää ajaa tähän. Niin, tässä on nyt pari juttu. No, kyllä toi mittari nyt ilmeisesti toi bensamittari toimii, kun se on vähän laskenut alle puolen väliin, mutta mä ajattelin nyt tarkistaa öljyt ja vähän katsoa, että onko nuo renkaat kiinni, kun tää vapisee niin hirveästi tuossa 130 vauhissa. Mennään kattoo. Ainakin hihna on vielä paikoillaan, jos katsoo nuo öljytkin. On siellä edelleen ylämerkkiin asti öljyä. Ja vettäkin on. Sylärinestettä ei hävinnyt mihinkään. Muuta kuin kansi kiinni. Pakoputki on pysynyt hyvin paikoilla. Ei tunnu vanteet kuumilta, ettei jarrut laahaa, ei yhtään. Tässä edessä ihan viileet. Tää on ehkä vähän. No ei se kyllä. Matka jatkuu. Hyvin lähtee kyllä käyntiin. Ei ole yhtään niinku epäröi hetkiäkään tossa käynnisty. Aina niinku ekalla. Se alkaa taas tuossa 4 tonnissa rajoittaa. Ei kierrä yli 4 tonnia. Varmaan se asentoanturi alkaa temppuilee. Selvästi tää toimii paremmin tää auto silloin kun on kostea, pikkusen sateinen keli. Niin nyt kun on vähän kuivunut taas, niin nyt ei toimi niin hyvin. Radiokin toimii paljon huonommin. Ei meinaa löytää kanavia. Vähän voisi vielä miettiä sitä, että jos tän haluaisi niin laittaa vielä ajokuntoon, niin mitä se maksaisi? Ainakin pitäisi toi pakoputki vaihtaa toi takaosa. Se on varmaan 102 pelkät osat, vaikka itse vaihtaisikin. Sitten se asentoanturi pitäisi varmaan löytää jostain. Se ei ole välttämättä montaa kymppiä. Ja sitten se kitisevä laakeri, jos se nyt olisi vaikka laturi, niin se on varmaan muutama satasen. Tai sitten olla ja sen moniurahihnan kiristäjärulla tai vesipumppu. No nehän varmaan sitten kannattaisi kaikki vaihtaa kerralla, niin se voisi olla 200 sitten se homma. Niin kuin osat pelkästään. Ja sitten itse puljaisi yhden illan. Renkaat. Varmaan tommonen rengaskoko maksaa jonkun 60 kappale, eli 240 kun rengastyöt, niin äkkiä se voi olla 300 ne uudet renkaat. Sitten tälle homeille mä en tiedä mitä sille voisi tehdä. Tietysti joku sisäpesu, mutta ei se varmaan sitä poista kuitenkaan. En tiedä mitä sille voisi tehdä. Joku otsonointi ehkä. Että jos haluaisi tämän katsastaa nyt taas toukokuussa, kun tulee katsastus, menee umpeen toukokuun lopussa, niin jos auto maksoi 400, niin kyllä siitä äkkiä sitten 600 tulisi noita. No tulee enemmänkin, jos renkaat on 300. Kyllä nyt ainakin se 600 menisi, että tonni menisi helposti. Että se vanha viisaus, että katsastettu auto on aina tonnin arvoinen, niin se on varmaan pitää aika hyvin paikkansa. Mutta toisaalta kun ajattelee, että mitä sai nyt 400, täällä sai kehonsiirtovälineen, jolla nyt näyttäisi pääsevän tämän Vantaa-Heinolan välin ihan luotettavasti. No kyllä tää ratti tärisee aika todella paljon nyt. Tää ei tunnu yhtään kivalle, mutta arvonalennema tässä ei ainakaan voi olla enempää kuin se 1000 euroa sitten vuodessa. Nyt kun me viedään tää romutettavaksi, niin en tiedä maksaako se jotain muuten vai saadaanko me rahaa tästä vai mitä tässä käy. Vähän kyllä epäilen, että ei tästä ihan hirveitä tuloja ole kyllä tulossa. En muistanut tuolla edellisellä pitstopilla katsoa ja toi näyttää toi Karli nyt tosta
kampiakselien asentotunnistimesta, kun se ei nyt taas vedä yli 4000 kierroksen, niin se oli vähän ikävä tos, kun yritti ohittaa, niin ei sit päässytkään oikein niinku ohi. Pysähdytään nyt sitten tässä hetkeksi ja katsotaan Karlyllä vielä se urastava päänsärky kyllä tulee tästä kärrystä. Eli otetaan taas paneeli irti ja Karly esille. Katsotaan tällä live-datalla vaikka. Nyt se yhdistää. Okei, nyt se toimii, niin pannaan se tohon noin ja katsotaan, kun lähdetään ajamaan. Kyllä se näyttäisi ainakin näyttävän oikeeta kierroslukua aika lailla. Nyt putos 1000. Katsotaan, kun lähtee kiihdyttää tosta, että nouseeko se sinne. Se vähän rykäs siinä 4 tonnissa, mutta se meni nyt sen yli. Nyt se hyytyi. Nykii. Se menee vähän niin kuin nykimällä siitä 4 tonnista. No, mutta se anturin vikahan se sitten on, että kyllähän tää kummasti auttaa tommonen analysaattori, että pystyisi vähän kattoo näitä vikoja, mitä sitten olisi helpompi etsiä. Muuten tommosen nykimisen löytäminen, mikä se syy olisi, niin aikamoista hakuammuntaa, että onko tulpat vai mikä. Nyt Karlyn avulla niin tiedetään, missä vika on. Harmi, kun minun nuoruudessa ei ollut tollasia vehkeitä. Ja kiitos Karlylle myöskin sponsoroinnista, että saadaan tää video tehtyä kunnialla. Karly on mahdollistanut nyt tämän luotettavan Peugeot-merkkisen auton hankinnan tätä videosarjaa varten. Peugeotin viimeinen matka alkaa tulla täyteen ja lähestymme Heinolaa ja Kuusakoski Oyn romupihaa. Hiljaiseksi se vetää nyt, kun toinen meistä joutuu jäämään sitten tänne. Toivottavasti sen olen minä. Jossain tuossa videolla kysyykin pajamieheltä, että kumpaa sukupuolta sen mielestä autot on. Se ei osannut sanoa, mutta kyllä musta jotenkin tuntuu, että kyllä autoilla olisi niin kuin joku semmonen sieluntapainen. Mä tiedän, että ei ole, mutta siis jotenkin vähän kuitenkin sellainen surullinen olo, että nyt tää auton tie loppuu. Olisiko tää nyt sit kuitenkin voinut vielä olla jollekin vielä ihan käypäkulkinen tai auttaa jossain huonossa tilanteessa tämmönen halpakin auto sitten vaikka pääsemään töihin johonkin vieraalle paikkakunnalle tai jotain muuta. Mutta päätetty mikä päätetty. Nyt Pösön tie sitten loppuu tänne Heinolaan ja palaamme sitten seuraavassa videossa, jossa sitten pistetään Pösö paaliin ja katsotaan miten se sitten se kierrätys asianmukaisesti hoituu. Ehkä nyt vähän tällaisiin surullisiin fiiliksiin, että ainakin itsellä jotenkin. Mä oon aina koettanut kuitenkin säilyttää autoja, niin nyt mä no ei tää ihan ensimmäinen, kyllä mä oon jonkun auton niin kuin pilkkonut paloiksi aikaisemmin, jonkun vanhan Ford Capri, joka oli niin ruosteinen. Tää on kuitenkin ihan toiminut hyvin, että ei jättänyt tielle, että oon kyllä sikäli ihan positiivisesti yllättynyt tämän auton suorituskyvystä ja suorituksesta. Että hintaan nähden oli kyllä ihan oivallinen ostos. Tää homma hoitui tälleen ihan kivuttomasti ja kiitos vaan vielä Aleksille hyvistä kaupoista. Käykää tilaamassa kanava, niin näette sitten sen seuraavan romutusvideon, nähdään miten auto oikeaoppisesti paalataan, kierrätetään ja mitä siellä sitten oikeasti tapahtuu. Se on aika jännä prosessi kuitenkin. Mut käy tykkäämässä, kommentoimassa ja tilaa Bö Plus-kanavan, niin näet senkin videon sitten ennen kuin muut näkee. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi!
Mistä tietää, että ajaa todella surkealla autolla? No se kun jonossa pari autoa sun takana seuraa koko ajan hinausauto.